Rica. Minga ko. Susi. Dia, joo, mikä yllätys. Kuule, ellen tietäisi paremmin, luulisin, että välttelet minua. Vältteli sua? Miksi mä niin tekisin? Okei. Mut on pakko sanoa, on pikkasen pettynyt. Mä toivoin, että pyytäisit mua tanssimaan. Ai. Vaatteet. Joo, tajusin, et viihdy sittenkin mun omassa turkissa. Taidan pitää uudesta susta. Sitten meitä on kaksi. Meille nää on hyvät bileet vaan. Anna rytmi viedä ja mielen avassaan. Kun joskus nää sä mutsun huudilla. Sunhan luulla sit, et me tää varjot esiin, koska nyt sataa rahaa ja kaikki on, mä en voi uskoa, että sanon näin, kaikki on pahisten ansiota. No, miltä tuntuu, kun kaikki ei vaihteeksi pelkää sua? Tuntuu hyvältä. Tosi hyvältä. Diana, se kuuluu sulle.